Moi, täällä LPS Panda. Ja mä teen semmoisen videon kuin ei kiusausta. Eikö siis ei koulukiusausta. Ensimmäinen koulupäivä. Joo, hypitäänkö hyppynarua? Ei. Ding, ding, ding. Sisälle! Sisälle! Jee! Hyvää huomenta, oppilaat. Tänään me kertaamme miinus- ja plus- ja kertauslaskuja. Paljonko on 2 plus 2? Se on 4. Hyvä. Paljonko on 5 plus 5? Se on 10. Hyvä. Aivan loistavaa. Paljonko on 2 kertaa 1? Se on 2. Hyvä. Te osaatte jo nämä. No. Paljonko on 19 plus 2? 21. Hyvä. No, paljonko on 18 miinus 5? Se on 13. Aivan loistavaa! No paljonko on 12 miinus 1? Se on 5. Ei aivan. Se on 11. Hyvä! Tähän osaatte. Wow! Joo, kaikki. No, ding, ding, ding. Mennäänpä nyt Välitunnille. Kevät soi. Voitteko te alkaa mua? Ei me tollaista nössöä haluta alkaa. Et tiedä. No paljonko, me voidaan alkaa selvästi tämän kysymyksen. Paljonko on 5 miinus 5? 5 miinus 5. On se 2. Väärin, eli et tuu meidän joukkoon. Minulla on sinulle asiaa. Tule käymään täällä. Mitä asiaa sulla oli mulle? Oota, kun mä tulen tästä pois. No, että voiko sä alkaa mua, koska mä en oikein tykkää niistä tyypeistä. No, voinhan mä alkaa sua. Ding, ding, ding. Anteeksi, kun olen myöhässä. Onko teillä jotain asiaa ennen tunnin alkua? Minulla on asiaa. No, mitä asiaa sinulla on? Nuo tytöt kiusasivat minua, paitsi hän. Hän on ystäväni. Ne sanoivat, että ei me oteta mitään tämmöistä nössöä meidän joukkoon. No, niinkös? Sanoitteko te oikeasti niin? Ei. Se oli hän. En ollut, vaan sinä. Joo, mä ainakin oon näitten puolella. Mäkin oon niiden puolella, anteeksi. No, elikkä sinä saat 5 tuntia jälki-istuntoa. No joo. Ding, ding. Koulu loppuu, paitsi sinä jäät tänne. No joo, törkeet. Ja jaksamka vahti. Eikö sä kirjoitat sen 5 tuntia, että ei saa kiusata toisia. No niin, menkääpäs kotiin.